General Takar tässä, moi moi! Mitä sinne päin kuuluu? Tänne kuuluu hyvää ja uuden videon aika. Tässä videossa vieraillaan peliaiheisilla ostoksilla Radiokirppiksellä Salon kaupungissa. Ensimmäinen löydetty peli on PlayStation 3 FIFA 08, 3 €, mutta itse en ole mikään urheilupelien fani, joten peli jäi pöydälle. Seuraavaksi käteen sattui PlayStation Portablen Lego Indiana Jones Adventure-peli. 4 € olisi lähtenyt, mutta itsellä ei ole PSPtä. Muuten kylläkin peli olisi kiinnostanut. Ja samasta pöydästä olisi löytynyt Ride-niminen peli PC:lle 3 €. Seuraavasta pöydästä löytyy isompi valikoima erilaisia pelejä. Katsotaanpa mitä aarteita tämä pöytä pitää sisällään. Ensimmäisenä pelinä on SingStar-pelien tekijöiden Dance Star Party Hits 3 € hintaan pleikkari 3 peli. Myös urheilupeli EA Sportsin NHL 13, minkä hinta on 5 €, mikä sinänsä ei ole mikään paha hinta, ainakaan mielestäni. Pinon seuraava peli on SSX Tricky, peli joka ei itselleni henkilökohtaisesti sano yhtään mitään, 4 € hintaan pleikkari 2. Sitten löytyy lasten peli Franklin syntymäpäivä yllätys, joka on suomenkielinen peli 3 € hintana. Ja kasasta löytyy lisää jääkiekkoa, eli NHL 10, 5 € hintaan pleikkari 3. NHL 12kin näytti pöydässä olevan, joten se olisi luultavasti se, mitä kannattaa hankkia tämän sijaan, mutta kuitenkin. Ja sitten lisää pleikkari 2 musiikkipeliä, eli SingStar R&B. Pleikkari 2-peli 3 € hinta on lapussa. Jälleen seuraavasta pelejä sisältävästä pöydästä löytyy muun muassa Saints Row 2 pleikkari 3 hintana 5 €. Pöydästä löytyy myös pleikkari 3 DJ Hero, mitä itse asiassa en edes tiennyt, että on pleikkari 3 julkaistu ja hintana 5 €. God of War 3 hintapyyntönä 10 €. Seuraava peli tässä pöydässä on painipeli WWE 12 5 € hintapyynnöllä. Myös pleikkari 3 Gran Turismo 5 on löytänyt tiensä myyntipöytään 10 € hintapyynnöllä. Ja lisää pleikkari 3 pelejä 10 € hintapyynnöllä varustettu L.A. Noire, joka itse asiassa itselläni löytyy PC:llä, upea peli. Tämähän pöytä osoittautuu oikeaksi aitaksi pleikkari 3 omistajalle. Seuraava peli, joka tästä löytyy, on Fight Night 4 5 € hintapyynnöllä. Täältä löytyy vielä pleikkari 3 2 Battlefield-peliä, josta ensimmäinen on Battlefield 3 10 € hintapyynnöllä sekä uudempi ja hieman kalliimpi Battlefield 4 15 € hinnalla. Sekä hieman vanhempaa versiota edustava Battlefield-sarjan kilpailija Call of Duty Modern Warfare 2 5 € hinnalla. Sekä DJ Hero 2 pleikkari 3, jonka hinta jäi mysteeriksi peukalon alle. Tähän päättyy pelimetsästyskierrokseni Radiokirppiksellä Salossa. Tällä kertaa itse ei tullut hankittua mitään peliä. Oliko pelien hintapyynnöt mielestäsi kohtuulliset? Tai kerro myös kommenteissa, mitkä ovat omat peliaiheiset löytösi. General Takar lopettaa tältä kertaa, mutta sitä ennen kuin lähdemme omille teillemme, kerron tai näytän oikeastaan, mitkä olivat ne muut, mitä Kirppikseltä tuli löydettyä. Eli mikropiteistä tuttu pittikirjasarjan Amiga 3, 68 000 konekieliopas 4 €. Jälkikäteen hieman harmittaa, ettei tullut ostettua Jedin paluu palapeliä, jossa kaikki palat pitäisi olla tallella, ja hintanakin oli vain 2,70 €.